Siis miten se oikein niinku syöt sitä juustoa? Miten? Katsot se ruokkia itses käsivarresta vai? Juusto on suonen sisästä. No mä asshole. Oh! Yhi vittu. Asati syömissä saadaan. Juusto vittu suonen sisästä, juu. Deathmatch, easy. No joo. Tää on erittäin nopea temposta. Joo. Tot niin, vittu vodkast puuttuu vittu. Kaks vittu niin kryymeni. Ei ai kryyman. Kyllä sen pitäis... Miks sitä pitäis meidät? Siellä on ei aita. No, toi... Joo, mut... Miten yks, me... Yks vielä kust... Noni. Noni. Toi yks vihollinen kustamoistus vielä. Mulla ei oo mitään hajua mitä tässä pitää tehdä. Mä oon mekaanikko, mä yritän pitää koneen ilmassa. Mä pyydän sitä apua, kun mä tarvin. Ei. Sä oot mekaanikko, sä pidät koneen ilmassa. Mä oon niitä pilotti. Mä yritän pitää koneen ilmassa. Mä en myötä. No niin, just sama. Sun pitsis! Hei. Mulla on vissiin ruokaa. Hei, on jakalaiset. Tohon liakkari ainakin ihan selvästi. Ota. Hei, tossa ei vähän jakkari. Koittakaa. Täällä on yksi kani. Kani? Missä on kani pupu? Mulla ei mitään kärveä minne me ollaan menossa. Ei mullakaan. Vittu tuolla muuten iso laiva toi. No, miltä se näyttää? Oliks tätä... Joo, tätä on helppo laiva vielä. Ei, vittu, tää oli tää paskalaiva. Eikö joku nyt tässä ampu tuota eestäpäin meitä? Eestäpäin? Mä ainakaan näe mitään. Ollaan sit... Kaikki tykkimet on nähtävä sit meillä vasemmalla puolella. No, mä käännäsin sinne päin. Otas me hittiä vai? Tuolta edelläpäin. Siellä näkyy kaksi laivaa. Jep. Tuosta korkeamman. Tiiäks. Mulla on vähän semmonen fiesta, no, mä en niinku sitä kovin kaupaa, niin tota... Tomppa, liekki, liekitä, liekitä! No? Liekitä! Ota pää kiinni. Down. Wow! Asko, korjaa! Se ei voi itekin korjata sen. Ui vittu! Oh, crap, tykki meni! Ei! Jäänny! Ah, sorry, moottori ajalla ei pystynyt helposti. Thanks. For the information, man. Niinku rahaa tätä niinku... Ne oliks sää niinku meidän oikealla puolella mitä aseita? On siellä. Hyvä. Muut kunhan nää äijät osas mehää siihen oikeeseen puolelle. Ei meillä hyvä oikein puolelle yhtään kanuna mistään täältä. Tikkaat ylöspäin. Siin tapauksessa. Ai tuu! Älä mene sinne. Pysy vasen vasemman puolella mä. Käännän tää aluksen. Eikö toi ylhäällä ole enemmänkin kanuunoi? 20 tykki. Okei. Nyt mennään sitten vähän niinku nykyä eteenpäin. Nosta ylemmäs. Onko sulla nimetyt niinku omii vai? Nimetyt otetaan vissiin pahiksi. Nooo, siinä tapauksessa.
Hieno hitti! Lausutko se? Mitä pitun tikaa tuolla? Se putoo! Mitä se toinen? Takana vai vissiin. Onks toi oma vai onks toi viholle? Toi on oma. Vissiinkin. Jep. Mitä se viholle? Hei! Tehdään koht ruoka. Mulla on nyt matsi kesken, ei pysty. Haas on tuo takana. Tuo takaa alhaassa se on kyllä korjattu itsensä, että se on. Tää kuten me, kunnan. Onks meidän perätykki? Ei. Ei. Mä on tuo! No joo, se menee aika niinku kivuttomasti alas. No sit kun se menee palaseksi, niin se on paskana. Ja se taso siinä varmaan. Joo... Me pitäis tappaa vielä K4 kertaa, niin... Että sille! Takan tulee! Taakse spavnas. Ylhä vaan alhaan. Ylhä! Ainoa mitä mä näin ylhäällä tinke. Te tinke crew. Sää helvettiä mukaan. Tää on vähän sumuista. No, onks mä menossa oikea suuntaan edes? Käy nyt vielä! Vasemman vai oikealla? Oikealla! No, vittu se on varapuippu. Tätä korkeammaa muuten ei vissiin päästäkään. No joo, voitais kyllä mennä vähän alemmas. No tuo näkyy! Aa, tuo se menee. Wow, sieltä tulee hitti! Laske, laske, laske! Vittu! Ei, sä rämmää! Ei, se on pakko ottaa ilmapalloa kuntoon. Käänny vasemmalla! Vittu, kun sä tän pääkanunan käännettyä sitä päin vaan. Kettu. Ihan kohta vielä, käännä vaan. Älä mene liian lähes, kun se liekittää! Vittu, nyt se on liian korkea! Näkeeks kukaan sitä? Mä näen. Toisessa meis avupilvää. Tuo! Siin se on. Nosta vaan korkeat. On niin korkea kuva pääsee. Vasemmalle. Ruma näätä. Et sano tässä yhdessä. Mikä toi? Kettu. Ilmapallo on aika sapes.
Se on sit Samin takana ilmapallo. Juu. Korjauskohta. Katas löi sitä turpaa. Mitä se on? Mikä? Viholleen. Edes. Edes. Jaha, me päästään vissiin ihan just viakkariin etäisyydet. Niin pääseekin. Mitta? Viekes. Jääny. Kiitos. Hei, mun tykki on tulessa. Korjaa se. Se on tulessa. Se on tulessa. Kyllä, kun ei mulla mitään tykkää. Tää on mutin. Tää on vähän kuin kauko, kun tää on tullut näkänä jakalla. Näytän mahdollista perään. Mulla on se tota asussa, niin on se, että sitä tarvitaan. Mä oon käänny. Nosta. Aha, takatykki paskana, toinen moottori paskana. Niin, come on, tänne näin. Mä tulee. Mikä on oikealla? Sinne putos. Niin, me seurataan kohtalla tai jos niin osaa kääntää tätä. Me korjasin just moottoreja. Joo, se on tuo alhaalla. Asku tuu jeesaa! Mennään lyö kaasta turmaa. Ajaskohan toi toinen, toi Matilainen varmasti tänne. Joo, musta toi jossain kohtaa vielä takaa sieltä, niin... Ui saatana! Vier! Ei, pohjakosketus! Ja se... Uuu! Juu, mä en huomannu ollenkaan tota vitu vuoden huippu tosta. Ei se mitään. Asku joka tai korjaa. Käänny vähän vasemmalle päin. Vähän vasemmalle vai? Joo, vähän vasemmalle. You got to say. Käänny vitusti vasemmalle! Oh, tota mä en muistakaan. Asko, moottori meni. Taas. Ei mennyt. Otti vähän vahinkoa kanssa. Ois täytyy Sami sen pallon ottaa maake, mitä se sai. Se sai isommat alanke. Ah, se on tuo noin. Nelosas. Kolmosas. Power monkey. Jaa! Väistä! Asko, pano helvetti sit! Jo päin! Tähän Sami taas ajattaa tykkäänsä. Hyvä asia. Vittu mitä vahve! No, ei, tää on vielä vaikka, tää on kyllä itse asiassa aika hankala. Täällä on vielä helppo. Täällä on eteenpäin. Prime the quick!
Ei vittu, mä laittan sen liekkeen hito. My god is on fire, my god is on fire. Ootakko mä saan pallon aikaa kuntoa? Etu Jesa. Alhaa, kans palaa. Meillä on moottori tules. Sen tavoin, kun mä vissiin laitan sen moottorin pois päätä, että niitä tos ruokimittalissa. Se on jääs. Täällä on liakkari tules. Ei vittu, meidän pallo on tules. Me ylös vaan. Wow. Meillä on perämoottori tules. Joku on ampunut. No joku on ollakin pinna. Hei hätää! Oi! Se on meidän kaveri tuo. Oho. Jaha. Missä päin on? Vasemma. Wow! He wants to play chicken. The bitch. Ram the bitch. Nigga, fuck you. Ghetto. Vittu. Sauli, käännä! Palaa vaan. Jaaaaaa! Siin. Mitä kaikkea mä oon paskana? Kaikki! Nää, se on odotettavissa. Vittu, meillä on kahvinkeitikin ihan jumista! Jumalauta, meidän kahvinkeitin! Tää ei oo hyvä. Kaikki muu nää menis, mut vittu kun kahvinkeitinkin prakahti. Ammutaaks meit? Ammutaan, kato toi Eeso! No se mitä meidän kaverini, niin viskipullo on tuolla. Tällä kertaa mä en aio rämmätä. Vittu, se on tuli... seurata. Niin musta sumu, ettei näe. Meil on yks peräropelli. Tuo se menee. Jep. Joo. Laske! Käännä oikealla. Miks mä näen sen? Eikö nyt nosta, se nousee ylös. Jep. Ja oikealle. Ihan kysymyksen vaan. Ouuu! Mä en näen noista mitään nimiä. En mä tiedä. Tuu tästä yhtäkkiä niinku free for all. En mä tiedä. Mä oon yhtäkkiä nimiä. Nyt laske. Eikö nosta! Nosta helvetti nosta! Se vaan mako. Eep. Ei ku, nyt ampu vaan. Käännä oikealle, me ei pääse tykki kantamalla. Mitäs nyt? Vielä! Vittu kun se kiertää meitä oikein kunnolla. Eestäpäin tulee vissiin kans, meillä on varma, onks toi vihollinen. Toi oma. Se ampuu sitä. Asko, tää palaa moottori! Tää
olla vähän kaikki. Vittu, mulla on ihan liekeis! Mä pudotan! Meidän moottori räjähtää ihan just! Yeah! Retin wins. Pyramidin. Me. Ketäköhän noista vois olla Asko? Powdermonkey Directory. Commander. Häh? Sailor Mortarius. Uhuhu.